Hän eli, jota rakastan. Esittäjänä Esko Rahkonen. Joo, mistäs me löydetään se tiedosto? Täältähän se löytyy. Joo, pannaanpas pyörimään. Joo, kyllä. Pitkästä aikaa Eskon musiikkia. Joo, söin justiin tuossa hunajainen possupata, oli annoksen nimi. Luultavasti sama niminen annos oli nyt tälläkin hetkellä tuolla... Tuolla sairaalassakin. Sieltähän ne tulee nämä syömiset. Vaan tuo
suolisto ei oikein tykkää enää syömisestäkään. Joo. Eilen tuli aika hieno semmoinen dokumentti tuolla Töllössä. Käsitteli tuosta. Rakkaudesta ja mistä se on se toinen osio. Niin se oli kyllä aika hyvä juttu. Ihan rupesi tuntumaan, että minä löysin sieltä itteni myöskin sitä dokumentista. Joo. Kylläpä se kurisee nyt, voi hyvänä aika taas, kun se kurisoo. En tiedä, mitä hän aikaa ottaa sitten tuota pikaarilliseen vielä tuota myrkkyä. Sitten olisi kyllä mentävä tuonne jo valmiiksi, että kerkii hälyttää apuvoimat, että kun se rupeaa tehoamaan tuonne suoliin. Niin siinä ei pian ruveta ihmettelemään siinä vaiheessa enää. No. Se oli aika maukasta tuo hunajainen possupata. Joo. Vähän kun minä lorautin sinne taas kikkomaan, niin se antoi hienon säväyksen taas, joo. Kyllä. Sitten oli salaatti, kippoi semmonen ja sitten jälkiruokaa oli jotain kiisseliä. Sitten pyörittelin, kuorin tuon, mikä se on, mandariin. Se on kanssa semmoinen oma taiteen lajinsa, kun minä kuorin se aina, voi herra jästä sentään. Oi, oi. Voi minua syntistä. Oi, oi, oi. Oi herra, tuu hakemaan minut pois täältä. Ei mua huvita enää, ei siis kerta kaikkiaan. Ei tämmöinen elämä ole mistään kotosi. Niinkö? Jaa. Minä rohkenen olen toista mieltä. Joo. Siinä on semmoinen kivi tuossa tässä lampun alustalla. Siitä näkyy kaikkia semmoisia hahmoja. Sain joululahjaksi tuommoisen kiveen. Joo. Sieltä me tuijotellemme toisiamme. Joo, kyllä. Siinä on monenlaista tavallaan niin kuin kasvun ilmeitä. Joo. Kyllä. Oi. Sekin rupeaa olemaan jo 10 minuuttia kohta pitään. Joo, pistetään tämä poikki sitten. Ja ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille. Joo, en minä tiedä omalla kohdalla onko se niin hyvää, mutta tuli pahan sanottua. Joo, no niin, pistetään poikki.
Hellästi hei.